Mä astun jonkin suohon, mä taisin, että mun kengänpohjissa on reijä. Täytyy mennä läpi. What a lovely smell of suo. Mennä tosta. Ai mistä tästä? Mene siitä. Miten mä pääsen, jos sun käsi on tossa? Ja saa suorittaa. No niin, moikka kaikille ja tervetuloa tänne Nuorten Kotkien metsäretkelle. Me ollaan tänään metsäretkellä. Täällä tällä hetkellä on vähän tämmöstä suurta maastoa. Tai maastoa. Ei ole parhaat kenkävalinnat oikeastaan kellään, varsinkaan Vilholla. No niin, hiekana. Moi! No niin, tervetuloa. Meipä oikeastaan ohjaa teidät suoraan tänne kuvikkoon. Yes. Juu, mä täällä kuvan. Yes, joo. Nyt sitten täällä metsässä sattuu makaamaan henkilö, joka ei reagoi millään tavalla, niin mitä tekisitte? Ja tästä, jos käytännön esimerkkiä näytätte, niin meidän tajuuton henkilömme, kuten näkyy, niin puuttuu. Niin yksi voi olla vapaaehtoinen. Ei kun Löytyy Ei jo. mut kamera. Noin. Ei kun kato tajuuton kävi selälle. Oletko selälle tajuttomasti? Noin, kiitos. Saako suorittaa? Saa suorittaa. totta kai aika käännetään kylelle. Ja katsotaan hengittääkö. Älä oikein suita. Päivä. Mä oon täällä mä oon mettässä täällä Seitsemisen kansallispuistossa ja täällä on tajuton henkilö ja hän ei vastaa mihinkään, mun pulssi löytyy, me käännettiin hänen kylkeasentoon. Erinomainen suoritus. Ja tähän vielä lisään minä tuolta esittelen tämmösen hyvin yksinkertaisen muistisäännön, eli ABC. Kiitos. Miepä merkkaan teille täältä. Moi. Moi. Timanttiratalaisia. Juu. Ja tää rasti on köydenpitoa. Ja ensimmäiseksi tehdään niin, että kannattelette kaikki tätä köyttä yhdessä. Ja mä kohta pyydän muodostamaan siitä kuvioita. Ja kun te muodostatte näitä kuvioita, niin köysi ei saa osua siinä maahan. Se pitää olla koko ajan ilmassa ja kaikkien pitää pitää sitä köydestä. Käy köydestä ensin 4. 4. On. Pistäkää ne suoraksi. Noin. No joo. Aika liki. Aika hyvä. Sitten tehkää sydän. Hei, se on jotenkin... Mä pidän täältä. Tai no. Näin. Pistäkää ne silleen niinku sinne. Näin. Eikö sinne? Se on se. Ai joo. Tää on se Noin. sydänpää. Ei nyt näytä ihan Nää silleen sydämeltä. pyöreiksi. Silleen. Nyt ei... Sitten joku nauraa. Aika hyvä yritys. Tää on, joo, hyväksytään tää sydän. Ja sitten tehkää vielä kukka. No. Semmonen. No, niin tällaiset vaan. Ei oota. Niin miten siis? Tehdään niinku näin. Tehkää kaikki näin. Sisäpäin. Tehkää sillä Juu. koko. Kukka. Joo, hyväksytään tämäkin. Noniin. Sitten. Ja nyt ei haittaa, jos köysi osuu maahan välillä. Kaikkien pitää pitää köydestä kiinni. Ei saa irrottaa otetta. Ja tehkää tähän köydestä. Tehdään silleen, me vedetään tätä ihan solmuun nyt. No mut ku... Haittaako jos se aukeaa seuraavaksi? Nyt teidän pitää mennä tosta. Ai mistä tästä? Mene siitä. Miten mä pääsen, jos sun käsi on tossa? Pitää tulla sama reitti kuin noin. Noin. Hei kato, nyt siinä taitaa olla solmu. Onks tää solmu? Siis tää on kumminkin joku niin yksinkertainen juttu. Me mennään solmuun. Ei, kato. No. Nyt me mennään tätä kautta. Okei, mun auttaa kyllä vähän. Kato sieltä. Nyt. Sä tulet mun perässä. Tango, juna, tango. Tästä sinne. Noin. Ja nyt me vedetään. Simpsons. Mut. Joo. Kato! Solmu! Noniin, hyvä. Onnistu hienosti. Mä tarvitan mutta. Mä annan teille tämmöset. Yötän pohjoisessa. Joo, nimittäin nyt on tapahtunut sillä lailla, että kartonkoisia mehumukeja valmistamalla tehtaalla on sattunut vahinko.
laadun tarkkailuhommissa, tämän tehtävän nimi on HUPS. Ja mummu tuli. No, tippikuppi. Koska niitä kun yritetään varastaa, niin ne vetää sen. Kato, tässä kun on tippikuppi tälleen näin, niin sinne pistetään kolikoita. Sitten kun ne jotkut tyypit yrittää varastaa, niin ne jää siihen pöydälle. Tietysti. Boom, shakalaka. Moi! Päivää. Tervetuloa Runorastille. Ylöjärvellä vietetään Kirsi Kunnaksen 100-vuotisjuhlavuotta. Hän on tehnyt useita tunnettuja lasten runoja. Tehtävänne on keksiä runo kautta tarina, josta pitää löytyä annetut sanat. Aika on 5 minuuttia, jonka jälkeen esitätte runon kautta tarinan yhdessä. Aika alkaa nyt. Mä oon niin huono keksiä runoja, mä oon oikeesti niin huono tässä. Kesätaivas kukoistaa, hirsimökissä vaari asustaa. Kyllä. Asustaa. Vesi lorisee, kun tiimi horisee. No, joo, nää lausut. Nää on sellainen lausu. Kukaan muukaan, jos sanoo tollasia. Keksikää parempi. Enempää, se on tässä. Kamera pois. Missä kai siellä lukee? 3-7 heinäkuuta. Eli teillä on tässä tällainen pieni labyrintti. Aloitus on tästä. Te menette jonossa. 1 kerrallaan. Eli lähtö on, sen voin paljastaa tästä ruudusta. Koitatte mennä ruutu kerrallaan. Tälleen ei saa mennä. Ja maali on täällä. Keskustelkaa yhdessä. Eli tää aloitus. Mihin sä menit Jussi tohon? Mä menen kyllä eteenpäin sitten. Joo. No Mihin niin. sitten? Ei kun 1 kerralla. Joo, ei mitään. Näin tähän. Joo. No niin. Olisiko vasemmalla? Oliko munkin mielestä ehkä taas vasen? Se olisi kyllä ihan järkevää. No mä menen. Joo. No niin. Musta olet nyt eteenpäin. Tuntuu, että se on yksi eteenpäin. Niin mustakin. Oho, hyvä. Seuraava. Voi vitsi, mä oon hyvä tämmösissä. Sitten Anna tää läpi, se ei haittaa. mitähän? Jonon perä. Ei. Oh no, Nyt ei mitään muistaa se. Nyt varmaan se missä hävisi. Eikö se ollut eteenpäin? eteenpäin vielä. Et se mennyt eteenpäin? Joo, 1 eteenpäin. Yksi eteenpäin. Sä oot oikeassa nyt, mutta kyllähän siihen Nyt. pääset. No, nyt musta tuntuu, että se on oikein. Niin mustakin tuntuu. Sun on oikein. Okei. No niin. No varmaan eteenpäin sitten on pakko olla. No nyt tiedetään. No nyt me tietää reitti. Te olitte nopeita. Tietysti. Mä oon hyvä tämmöisessä. Täytyy mennä läpi. Annetaanko mennä? Ja saa suorittaa. Oh, joku tällainen hyppys. Koiran kanssa ulkoilemassa ja pääsisit helpoiten metsään sen vieressä olevan talon pihan poikki. Saatko tehdä niin? Uistimiasi järvellä, saatko kalastaa? Et ilman lupia. Kalastaa. Ei. Aivan, joo, että ei saa. Onkiminen ja pilkkiminen niin matongella tai pilkillä se on ihan ok, mutta jos sulla on niin se viehe, niin silloin pitäisi olla sitten se lupa. Saat keittää, niin meillä on tuossa retkikeitin, että jos kokoaisitte sen. No saat koko, mä en oo ikin koonnut Se menee tällaista. ton päälle. Tää menee, kato tähän. Ja sit hei tää menee niinku tälleen. Jotenkin. Oot sä avannut joku keksi? Meneekö sille? Vai näin? Noin päin. Ei kun näin, Ei kun koska noin. tekstit on kyllä näin päin. No pitäisikö sit se ekana laittaa sitten Ei, naru mutta tässä on tällaiset. Meneekö tuo sitten tonne? Ei kun... Ei, Pitää ei laittaa kato, päälle. kun tää on se, mistä tulee se kuuma. No ei, sittenhän se on luonnollisesti niinku näin. Tässä on se kaasu. Joo. Ja Joo, kaasu, niin ja se kaasu, palataan on, tähän kiinni, joo, mutta kaasu on ulkopuolella. kummin päin tää tulee.
No se reikäinen tulee Se alimmaiseksi. missä on, kato, nää on se missä se kahvipanu on. Ja sit tuo menee tuo sinne alle tuo. Ei, mut sen Kanisteri saa kiinni. Sen saa täältä menee täältä reiästä. Letkuset. Jee, hyvä. Olette läpäisseet tämän testin. Mä menen nyt kyllä ekan, sori nyt vaan. Alamäki plus pitkospuut kombo. Joi. Jussi! Me vaan, me siihen. Nyt kato silleen, kato ympärille silleen ihan. No niin. For a lovely smell of suo. Kato venatkaa, täällä on joutseni. Mä astuin johonkin suohon, mä täysin, että mun kengän pohjissa on reijä. Jee. Jees. No mutta tässä olisi nyt sitten viimeinen rasti ja tuossa on jollakulla puhelinta, niin voisi skannailla ton ja sieltä on pari kysymystä sitten mihin voisi vastata. Onneksi sä laittanut meikkiä tänään, sulannut kaikki pois. Sulla? Juu. Ei tästä ei oikein toimi. Oi. Pyöritsi ympäri vaan. Yksi tää toimi. Toimi. No niin, Toimi. hyvä. Mitä kysymyksiä? Mitä sanoo kysymys? Hyvä kysymys. No ei. Mistä kotkapojista tulet? Lempirasti. Ensiapurasti, pulmapähkinärasti, runorasti, hämähäkinverkko. Mun mielestä se, missä Hämähäkinverkko. piti sille pujotella. Niin, se hämähäkinverkko. Niin, se oli lemppari. Punni. Hämähäkinverkko. Jep. Eikö toi ole ihana? Mitä muuta palautetta haluaisit antaa luontoseikkailun järjestää? Risuja ja ruusuja. Potkasin sitä. Sanoin, että oli hyvin toteutettu ja välipalarasti oli just sopivassa kohtaa mun mielestä ainakin. Rust. Niin. Tuossa on suoraan ampeaspesä. Tuossa juuren kohdalla. No niin, nyt vaan menoksi. Hyi oikeesti, mä oikeesti ruppeen kiljuu. Ei enää. Ja sit uusi kierros. Huhhuh. Voisiko uusi kierros? Jos se nyt kummiskaan.